Ei perkele. Ei. Tuolla paskalla ei tee kyllä enää yhtään mitään. Se on niin väsynyt tuo oksa, että se ei jaksa pitää sitä enää tiukalla. Niin ei tuosta sahaamisesta tuu mitään. Ei se auta, kun se on ruvettava ihan pokasahan tekkoon nyt. Mä en tuolla saa yhtään mitään. Tarviin minä sinusta terään kuitenkin. Et sinä ihan roskaa oo. Oo, hyvät tapit vielä. Otetaan talteen.
No joo, meilläpä rupeaa kaikessa yksinkertaisuudessa olemaan sahaosat valmiina. Eli terää siitä kaarisahasta, kaksi nämä kahvapakkaliikat ja sitten tämä poikkipuu. Ja sitten tässä on tämä edellisessä jaksossa tehty nokkosköyden pätkä, jonka sitten yksinkertaisesti pleissasin vaan läpi nuista tämmöiseksi lenkiksi. Ja tämä toimii meillä sitten siinä, jolla se kiristetään. Tai ei siinä. Tehdään vielä näihin kapuloihin nuo hahlot. Ensin tuolle sahan terälle ja sitten tuolle poikkipuulle, niin sehän olisi sitten oikeastaan jo niillä töin valmis. Tehdään tälle poikkikalikalle nyt tätä hahlua, mihin se sitten kiristyy. Jääpi jummiin tuonne. Tuohon sitten, kun se kiristetään tämä saha, niin pinhuutteen. No niin, sekin uppoaa nyt tarpeeksi sinne. Hahlotaanpa tuokin vielä. No niin, nyt on tehty tänne kumpaankin poikkikapulaan niin tämmönen pikkunen upotus, että mihin sitten tämä puutappi saapi lukittua itsensä. No, eikka, et siinä pitää tehdä vielä tuo se kiristyspalikka, niin sitten kai me saadaan ruveta tämä laittamaan valmiiksi. Tehdään vielä tähän kiristysköyvelle hahlo, että se pysyy siinä paikallaan. No niin, ruvetaanpas kassaamaan sahaa, kun meillä on osat valmiina.
Terää ensin nuo tapit, sen jälkeen paikalleen tänne hahloihin. Poikkipuu siihen. No niin, siinäpä meillä on pokasaha. Vähänhän se vänksottaa ja vinksottaa, mutta eiköhän se aja asiansa. Tämä on naru toimii kiristimenä tosiaan. Tällä kalikalla lukitaan ja vähänhän se on rimpula, mutta lähdetäänpä testaamaan miten se toimii. Vaan sehän tuntuu hyvin nyt toimivan. On se heti paljon parempi sahata kuin kunnon pokasaha. Vaikka pikkusen tähänkin pitää vielä muutoksia varmaan tehdä. Keskipuuta varmaan pikkusen lyhentää. Vettää tällä lailla linkkuun nyt. No, mutta on meillä nyt tyhjää parempi sahaa taas. Millä jatketaan touhuja, niin eikkä, että siinä ruvetaan sahailemaan ja katsotaan sitten mitä sitä seuraavalla kerralla keksitään. Morjens!